Täällä ollaan taas kotia lähimpänä olevalla metsäjärvellä. Ei muuta kuin laitetaan matonki veteen ja katsotaan, jos saatais täkykalaa. Joo, ei oo ekassa paikassa näköjään mitään eloa, täytyy siirtyä kohti seuraavaa paikkaa, mutta on pirun nätti keli ainakin täällä kalastella. Sitten vaan siitä seuraavaa spottia kokeiluun. Joo, Matongessa hiljasta niin koitetaan pari tommosella lipalla. Ainakin tosta rannasta ilmeisesti lähti just hauki. Tommosella lipalla koitetaan pari heittoa. Josko se nappais sieltä. Joo, ei se auta. Tyhjää täynnä näkyy olevan tänään. Kohti 3. paikkaa. Katsotaan tuleeko tästäkään mitään. Jos ei rupea kaloja näkyy, niin täytyy vaihtaa varmaan toiselle lammelle. Jos sieltäkään nyt mitään tulee. Hiljasta on toistaiseksi. Kokeillaan pari heittoa tästä, mistä viimeksi meinas napata hauki, mutta ei tullut ylös asti. Ainakin tästäkin näköjään rannasta lähti hauki. Hauki kun tähän kävelin. Katsotaan nappaako. Joo, eipä napannut siitäkään, ei muuta kuin vaihdetaan lampeen sitten. Katsotaan alkaako tuottaa tulosta vai onko kalat painunut syvemmälle. Nyt ollaan sitten toisella lammella kuvaamassa videoa, kun ei tuo ensimmäinen tuottanut tulosta. Katsotaan miten täällä sitten käy taas. Hiljasta on ainakin toistaiseksi täälläkin. No niin, sieltä nousi ainakin pari särkeä nousi, niin päästään testailemaan täkyonkea. Ottaisiko siihen joku? Ja mitä mä nakkaan tän tonne järveen ja jäädään odottelemaan. Ei tullut kalaa syötäväksi asti tältä reissulta, mutta muutama sieni edes. Pari ahventa ja pari särkeä vaan.